Aloitetaan tämmönen uusi sarja. Elikkä juomalla moppe 61. Aloitan tätä Minecraftia tässä. Eikä tässä muuta. Luotellaan pelaamaan. Joo. Tämmönen paikka. Päättää puhuttaa sitä tien talon paikka rupea kokoamaan. Ei kai sinne muuta. Joo, ja pelejä tietysti voi ehdottaa mitä haluat pelaan. Elikkä niin. Eikö tässä mitään ihmeisempää, en oikein puheenaiheet tässä keksinyt, mut paskaksi itse. Pelataan vaan. Mä katon kyllä tää puu tästä, sitten mennään tekemään talo. Joo, elikkä voitte tietysti. Jos tykkää, niin saa tykätä. Ja tokilta, jos ei, niin sitä ei tykkää. Niin helppoa se on. Sitten niin tilatakin saa, jos haluu kanavan. Toki pakkoa. Pakota ketään siihen. Ja niin. Eikä sinä muuta saa ehdottaa, että mitä pelejä mä otan pelaamaan. Ja niin, jos joku haluu tulla tähän pelaamaan, niin tätä Minecraftia mukaan, niin toki melkein pääsee, koska tää on aika tylsää yksin pelata. Noin. Entäs siinä? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No niin, nyt tulee tänne. Siis. Enää puhutelin lähe ehkä. Mene sen muualle. Tän jakson aiheuttaa, että mä teen tästä talon ja eiköhän ne siinä sitten ole. Pitää pyrkiä siihen 15 minuuttia. Et saa ladattua tonne YouTubeen. Tai joo, texture packia saa aiheuttaa. Nyt muutetaan normaalin kevyen muovun. Sitä tavallisen. On. Mikä tässä? Pistetään noin kaksi samaa ja kato, pumpkineetkin löytyy. Mutta niitten kasvaa siellä. Niitä nyt vielä alkuun tarvii, mutta jossain vaiheessa nyt voit sitten tekemään näitä. Sehän menee aika reilusti tää puuta. Kerran nyt tehdään tämmönen talo, ettei tehdä tonne maa. Tai tuohon kallioon tää nyt on ikinä onkaan. Riitä mihinkään. Täällä puuta hakkaa lisää. Yhden kirveenkin voisi tehdä, että se helpottaa ihan hituusti tätä hommaa. Jos ihan näin hidasta.
kirves. Joo. Ei kai tässä muuta. Niin. Muistakaa kommentoida. Ehdottaa pelejä. Tykätä jos haluu. Tilata jos haluu. Ja voit jos kommentoida jos haluat tulla munkaan pelaamaan tätä aika. Tässä loppuu äkkiä puheet kun yksin pelaa. Ja pistäkää kysymyksiä jos voitte kysyä jotain. Eikä tässä muuta. Täytyy aika paljon hakata puuta. Tästä tulee toi. Ei laita lankkuun, mutta se ei niin varmaan enää. Pitää olla tuolla. Pitää hakkaa enemmän. Tässä nyt. Tää puoli stäkkiä hakkaa tätäkin. Niin. Ei riitä. Stäkki täytyy hakata järkeä. Haluuks nyt tehdä varmaan ei muuta kuin tämä kerros. Ja pitäisikö tehdä yläkertas? No katsotaan ensi jaksossa. Eihän nyt tässä jaksossa pelkkä talot päästä yöksi pois. Elikkä jos joku ei tiedä tätä Minecraftia, niin tässä pitäisi selviytyä niinku yöllä ensimmäinen eka, että sitten tulee pimeällä monstereita, erilaisia, skelettuja, zombeja, sit semmosia creepereitä ja niin. Varmaan aika moni tietää tämän pelin. Aloitetaan Jossi tällä selittää. Koska tuli. Joo. Vielä paremmin vielä jälkeen yksi puu. Eiköhän se riitä. Pyörän avannut tässä olisi. Ei kuolla. No. Ja saa ehdottaa tietysti mitä mä rupean rakentamaan, että nyt kun on talon saanut valmiiksi, että mitä mä teen muissa jaksoissa. Tietysti sitä kaivamista tulee, että lähdetään kaivoksella, mutta siinä on aika tylsää varmaan katsottavaa. Sillä niin loppujen. Tulee 4 korkea. Ja nyt samalla korkuus tuli. Ja tämä niissä on siinä. Tehdään näistä lankkuja. Tuosta tehdään kerran hakee kiveä, että saat uunin. Sitä kautta se hiottaa. Kivalla ikkunan tähän kanssa. Ja nyt tänne.
Hän jätän kohdaseen liikkuvat vaan. Ei sen näin liikkuvat. Klikkäs ja yö alkaa tulemaan. Mulle olla valmis. Vähän huono juttu. Puu loppuu. Ei hyvä. Vähän vielä. Sitten sun hukkaa puuta nopeasti. Niin kuin näette. Mulla on aika paljon puuta mennyt jo. Nyt onhan suhkat iso aloitusalus. Jos tarvii läheskään näin iso olla. Otettiin riskinä. Ei oo se eikä kannattanut tehdä näin iso. Mutta eikä tässä mitään muuta kuin toivotaan, että ihan hirveästi mulla sitä rettä. Jos varmaan tehdä miettiä. Jos Iran niin aika paljon, niin ei kerran hakea niin. Slime. Sinto siihen. Tehdään se näin. Tähän tulee tää oviseinä. Keskipohta. Kone, viikko. 90. Tuotot. Juu, siellä se onkin. Tee miekka. Joka on aivan hyödytöntä lankittaa puina. Ihan aika pahasti. Tehdään tämä tupla ovet. Noin. Viimeisiä alkaa hyppiä. Tässä on erillä muuta toisesta puolesta. Joo, täällä oli yksi. No, tää on tyhmän näköinen. Eiköhän tää edes oo tässä. Ei tohon heti. Niin. Eiköhän tää edes oo tässä jatketaan. Ei sitä jaksaisi rakentaa täällä. Se oli moppa plus 1 ja se on morjens.